muuten yksinäistä hommaa tää pudokkaan duuni. Saa ajella tälleen rauhakseen maaliin 200 metriä. Hyvä reissu! Sijoitus oli 599, eli ei välttämättä tarvii lähteä Japaniin vielä lentolippuja varaamaan ja näin. Hyvää huomenta. Olisiko te hetken aikaa keskustella parista asiasta? Ensiksikin siitä, että miksi GP5 on maailman paras hiekkatierengas, ja toisekseen siitä, että mikä ihmeen projekti 1503. Jos katsoit edellisen videon sieltä rattarallista, niin saatat muistaa siinä loppuspiikeissä, kun jutteli sitä, että sijoitus oli 1500 jotain ja se itse asiassa tuossa aikaisemmin onkin. Et vielä ei tarvii alkaa lentolippuja varailemaan Japaniin. Niin 15 minuuttia 3 sekuntia oli se raja, mikä erotti muut ja M-paikan. Ja nyt mä aloitan vuoden mittaisen projektin. Ja tämän projektin tavoitteena on se, että se 1503 kiritään kiinni. Ja meikä haluaa MM-kisoihin. Näin. Niin, mitäs se sitten vaatis tommonen 1503 konkreettisesti, niin 2 kilsaa tunnissa lisää vauhtia, keskinopeutta semmoselle 135 kilsan setille. Tuntuu tosi pieneltä, 2 kilsaa tunnissa. Käytännössä se tarkoittaa, että ehkä semmonen 20 wattia keskitehoa pitäisi saada lisää tai vastaavasti jostain hirveä määrä säästettyä. Ryhmässä kun ajetaan kilpaa tommosissa useamman 10 ihmisen grupetoissa, niin ymmärrettävästihän se aerogains ei ole niin helposti saatavissa, kun siinä joutuu pelaamaan ja peesaamaan. Mutta joka tapauksessa se olisi se 20 wattia, mitä pitäisi saada lisää. Miten se sitten se 20 wattia saatais, niin sehän saatais käytännössä silleen, että ehjä, tehokas treenikausi, eli talvi alle, koska kaikkihan tietää, että pyöräilijät luodaan talvella, kun ajetaan niitä roskatunteja sisäpyörällä, ja sieltähän se teho sitten saadaan siirrettyä toivon mukaan keväällä. Oho! Uloskin. Herra siunaa, missä palaa? Tästä tulee pitkä setti. Vuoden verran joutuu, 10 kuukautta joutuu treenaamaan. Tai saa treenata. Mutta 10 kuukautta karkeasti menee siihen, että pääsee ulosmittaamaan sitten niitä työnsä hedelmiä. Nähtävästi lähden taas kesäkuussa karsimaan tonne Tartoon Vironmaalle. Ja sitä ennenhän pitää treenata. No, nyt on sille kiehtova tilanne, että parantelen tässä vähän rasitusvammoja, ja sitten kun pääsen treenaamisen makuun, niin tuossa on tarjoutunut semmonen mielenkiintoinen mahdollisuus valmennuksesta, ja siitä ehkä myöhemmässä vaiheessa lisää, mikäli se lähtee sitten konkretisoitumaan. Sen lisäksi, että tää tulee vaatii ihan pirusta vaivaa ja duunia, niin tää koko prokkis vaatii myös aika paljon resursseja, niin kuin siis fyrkkaa. Elikkä käytännössä, jos sitä nyt sinne Viroon pääsis, niin siihen asti vielä suht koht järkevällä hinnalla pystyisi etenemään, mutta sitten kun ruvetaan tonne Annesyyn lähtee Ranskaan mahdollisesti MM-kisoihin, niin sittenhän se pikkasen vaatii lisää budjettia, että saa majoitukset, lennot ynnä muut. Kehohuollon ja kalustahuollon osalta ollaan käyty pieniä ehkä alustavia keskusteluita muutamien toimijoiden kanssa. Ja mä luulen, että niiden osalta niin varmaan päästään ihan hyvää lopputulemaan ja saadaan ne hoitumaan silleen kivasti. Mutta tääkin on niitä asioita, että niistä ehdottomasti lisää tuonnempana ja ehkä jopa erillistä videota. Sitten
se, että majoitukset, lennot, niin kuin sanoin, niin ne maksaa, mutta yksi mikä kanssa maksaa on polkupyörä. Mullahan ei ole maantiepyörää tällä hetkellä. Viime kesänä, tai nyt siis tänä kesänä, Virossa kävin ajelemassa crossipyörällä. Sillä ajellut muutkin maantiet tänä kesänä. Kyllähän se niinku menee ja välttää, mut ei se ole maantiepyörä. Ja niissä on vissi ero. En ole vielä ratkaissut sitä, että miten tää pyöräongelma taklataan tavalla tai toisella. Jonkin sortin kulutusluotollahan se on varmaan sit viime kädessä hoidettava. Joo. Se pyörähomma kyllä toden totta mietityttää, että miten se tapahtuu, mutta kyllä se jotenkin tapahtuu. Treenaamisen osalta sen sijaan, niin siitä mä oon vähän mietiskellyt ehkä jotain seuraavaa suuntaista. Kuten joku on ehkä saattanut huomata, niin meillähän on aika paljon nuorta verta ja virtaa talossa ja asunnossa ja elämässämme, joten tukevasti kun eletään ruuhkavuosia, niin aikaa tuohon treenaamiseen ei oo ihan sikana per viikko. Jos sitä yrittää tunkea sinne lisää, mikä on niinku realistisesti mahdollista, niin itseni tuntien se johtaa siihen, että stressitasot vaan kasvaa siitä aikataulun säätämisestä ja sämpläämisestä, ja väitän, että harjoitusvaste olisi entistä huonompi. Eli tietty se jutellaan siinä kohtaa sitten, kun jotain valmennushommia alkaa, niin sen kanssa, joka niistä vastaa, että mikä on se niinku järkevä sapluuna, mutta itseni tuntien niin 8-10 tuntia viikossa. Niin, 8-10 tuntia viikossa. Miten se sitten tullaan järkevästi täyttämään, sitä en minä tule yksin varmaankaan päättämään. Mulla on ehkä joku ajatus siitä, mutta niin voi olla myös jollain muulla. Oho. Joku oli kiertänyt polkimet kiinni. Se, että miten toi syksy tulee menemään, niin todennäköisesti se tulee olemaan semmonen miellyttävä ja sopiva sekamelska syklokrossia ja sitä, että valot menee pois päältä rappukäytävässä. Elikkä se tulee varmaan olemaan semmonen sopiva sekamelska syklokrossia ja sisäpyörää ja viikkolenkkeilyä. Eli olisi ajatus, että jos tiistain viikkolenkeistä ei tarvitsisi luopua, koska siellä on kiva käydä. Ja että ne sais kulkea siinä mukana koko ajan. Sitten arkeen tietysti työmatkapyöräilyt ja sitten niiden lisäksi niin varmaan sisäpyörätreeni ihan silleen rehellisesti. Ja sitten sen lisäksi niin viikonloppuisihan Suomessa ajetaan ahkerasti syklokrossia sekä laittomasti että laillisesti. Eli tarkoitus olisi ajaa täys crossikapin kalenteri ja sitten vielä noin oikeat kisat eli UG-crossit siihen päälle. Siitä varmaan saa semmosen 8 tuntisen ehkä muodosteltua, kun miettii niin, että työmatkat, no niitä ei varmaan ehkä kannata laskea, kun ne on nykyään niin lyhkäiset, mutta kun ajattelee, että se on se pari tuntia tiistaissa, sitten se on se tunnin kova veto viikonloppuna ja sitten mitä siihen jää jäljelle, ehkä 2 treeniä ja sitten niiden 2 lisäksi niin varmaan pari kertaa viikkoa ehkä salia. Siitä se varmaan lähtee niveltymään. Nyt vaihdettiin tuolta polkimet Vex tuohon. Elikkä hänen on keskiö tilattuna natkuu ja natisee niin kuin
brändille jotenkin tunnusomaisesti, niin keskiötilattuna, niin sillä aikaa kädenojennuksena niin sain tuolta maahantuojalta tommosen testiin tommosen Meridan ja katsotaan, että minkälainen kampe se sitten on. Mutta tää oli tämmönen ensipurasu tähän projektiin ja me tuun ihan lähiaikoina todennäköisesti päivittelemään teille lisää kuulumisia tän koko projektin ja muidenkin asioiden tiimoilta ja tästä tulee kokonaisuudessaan semmonen varmaan päiväkirjanomainen sarja. Ja en välttämättä hirveän yksityiskohtaisesti käy aina välttämättä niin jotain yksittäistä treeniä läpi, mitä teen ja näin poispäin, mutta mä haluaisin niin tämän päiväkirjan avulla pitää itteeni tilivelvollisena sekä teille että itselle niin siitä, että tulee tehtyä asioita ja tulee ajettua ja tulee treenattua ja tulee niin kuin silleen nousujohteisesti oltua järkevä. Talvella ehkä jotain Swift-kisoja, pitää katsoa saaks niitä jotenkin järkevästi videoitua tai onko se sitten Woossisen alusta, missä ikinä ajaakaan. Ja sitten mietin, että jos talvella jo ottais tai keväällä ottais ton lisenssin ja sitten siinä kohtaa kun Suomessa maantiekausi alkaa, niin ajaisi ikään kuin täyden kalenterin Suomessa noita kisoja, niin sit sais tavallaan niitä kovia ajoja jalkoihin jo ennen kuin pitää yrittää lähteä karsimaan sinne MM:iin. Eli se ei kaatuisi siihen, että ne ensimmäiset oikeasti kovat vedot tulee siellä ja sitten krampit taas noutaa kuskin, vaan sais ajettua ne tavallaan jalat sisään jo ennen sitä. Mutta nyt pitää alkaa säätää satulan korkeuksia ja muita. Huomenna viikkolenkille, sinne en ota kameraan mukaan, mutta piakkoin tulee lisää infoa aiheeseen liittyen. Pysykää mukana. Helpottais, jos se karkeasti 50% teistä, jotka ei ole tilannut kanavaa, niin tilais kanavan, koska niin kuin mä sanoin, yhteistöitä tullaan tarviimaan. Ja se, että jos mä saisin teidät tähän hommaan mukaan, niin siihenkin olisi parempi mahdollisuus. Napatkaa tilaukseen, pysykää mukana ja kommentoikaa alle, miltä kuulostaa. Onko taas jotain ihan älytöntä vai vaikuttaako tää siltä, että tää voisi olla jopa ihan niinku toteutettavissa? Hyvä, kiitti, kuulemiin, heippa!